No niin, tervetuloa taas katselemaan lisää Rimworldia. Niin me saatiin toi paymenttikin. Vissi. Joo, nää plasmajutut ja camp lootit ja... No, eikö plastiili? No siis ei ollut paljon sitä plastiili, mutta toi personakore... Se on ihan hyödyllinen olla. Mä toivon, että tämän tyyppi pitää noista huolen. Meillä ei ole parempaa doktoria kuin minä. Sitten. Sinä hemmo siinä. Siivooja. Kopy. Paste. Juu, sit tosta vaan move on. Et metsästä, etkä kaiva. Sun hommas on kirjaimees tää haulingi ja cleaningi sen jälkeen. Sä olet nyt H1. Onks mulle jotain asetta sulle? On, snipu. Ja, Manhunter Pack, mitäs sieltä tulee? Jäniksi. Kaikki muut paitsi minä. Sellainen jänikset on nopein, nää äijät ei vaan yksinkertaisesti ehdi tulemaan pois tuolta. Hyvät herrat, äkkiä auttamaan kavereita. Palikko oikeesti kuoli jäniksiin. Tulkaas nyt auttamaan kaverianne. Thank you.
Eh. Ai vittu. Ja prison breikki sit vielä siihen päälle vai? Tappaa siitä itelles. Noin. Noin, voitte mennä. Aha, guest died. Juuri niin. No, ei voi minkä. Saatte myöskin korjailla itseänne, että ei siinä niinku mitään. No ei ainakaan menetetty kalliit armoreit, kun tyypi pystyy tosta noin ottamaan. Noin haarniska talteen. Jeesus, vieläkö siellä on joku jänis hengis? Siivoja kuoli, talikko kuoli. No onneksi meillä on komponentteja tähän lisää. Lisää kavereita. Kyllä toi on vähän nolo kyllä, että tolleen käy. Yhdellä on Praetor armori päällä se huhhuu. Itse kuolet jokin saatana jäniksi. Eikö niin vihannut vankitehtäviä, kun... Ei niinku... Aina joku... Joku niin älyttömän typerä juttu tulee, että se feilaantuu. Kesken manhunting. Joo, mitä? Prison break. Ihan vaikka siis, että sinua vituttais. Et okei. Okay. Sitten voidaan käyttää vähän lisää stiiliä tehdäksemme lisää konkriittia. Se karavaanikin tuli vihdoinkin perille.
jos nyt tuut vaan rakentamaan ne robotit valmiiksi, niin... Kuitenkin joku taas kuolee kohta jostain älyttömän typerästä syystä. Megascreen televisio, huhhuh, kun se on iso. Tuos noin, ottakaa noin pois. Eraseri. Tää on kyllä vähän semmonen, että mä en oikein tiedä mitä tästä loppujen lopuksi tekee. Niinku, en keksi sitä niinku periaatteessa käyttöön. Katotaas Novato. Sulla oli Animals 12. Joo. Tulepas tuosta ottamaan toi skill traineri. Tuikkaat sen ittees. Sä tarvitset paremman jalan. Se ei meillä ole tullut vielä kunnollista jalkaa. Paljon jäneksi. Osa menee lihoiksi, osa menee suoraan uuniin. Hetkinen, eiks noissa ole... Ei. Miksei mulla noissa ovis laitettu mitään? Pitäis olla kaikki lattiarakennelmat meneillään, hyvä. Kato, siellä on vielä stiiliä. Joo, kaikki on tommoset Praetor Armorit ja Praetor Helmit. Niin mä käytän ne ihan niinku Forsen tyypit käyttämään ne loppuun asti, et mä en niitä riko jossain alle 50% niinku tavalliset vaatteet. Oli uusi tyyppi tullut taas tuo noin. Sä olet nyt H2. Kai mä teen tästä uuden varaston. Viisi todennäköisesti riittää. Tää toivotaan ainakin, että riittää. Kuka tää nyt kuolee nälkään? Hitsaaja! Koitan nyt syödä vähän jotta ennen kuin päätät kuhalle. Sä otit kyllä aikamoiset puremisosumat, ei siihen mitään. En yhtään ihmettele miksi sä siellä seisoskelet. H2, tusottamas tuon noin EMP launcher.
Rahaa tulee vaikka muille jakaa. Ei oo muuten tradeshippejä näkynyt vähän aikaa. Tuleppas kyhäämään toi loppuun. Niille kantajille on oikeasti käyttöä. Me ei pystytä vielä käyttämään valitettavasti noita factory, koska me ei pystytä tekemään sitä factory floori. Steel mini turret. Mä en turrettei tonne halua. Pistään tohon. Animal disease flu. Harmi vaan, et se ei teho muffeihin. Kato, sieltä löytyy stripminen avulla komponentteja. Hitto, tota tavaraa on aivan järkyttävän paljon. Sieltä HK:lle. Ja sit... Ei hitto, meillä on taas tyypit tuohon ulkopuolelle. Kolme saitteria. 4 senttiä. Mitäs meillä täällä on? Meillä on hitsaa ja haluaa haulikko. Kyntä ja granaatinheittimen kanssa. Bodyguardi. Käsi. Ja nitoja. Hitsaaja on ihan kuollu. Oi helkutti. Hitsaaja varmaan kuolee. Tapettiin itse se. Me apujoukot tulee pikkuhiljaa perässä.
kyntäjä otti vissiin pahan osuman. Noin, voitte tulla pois sielt. Tulee käsi tuossa käymään noin. Sitten. Aseet vaan kierrätykseen, noin ja menoks. On 3 kuolemaa nyt tullut tässä. Ihan lähiaikoina ja mittari näyttää vasta 23 minuuttia. Sä olet nyt H3. Eikö H4 siis. Tämähän on kyllä ikävää, että tämmöiset hahmot, mitkä on ollut, tai siis niinku robotit, mitkä on ollut jo ihan suht alkuajoilta meen, niin alkaa kuolemaan. Ei sillä ei voi mitään, koska noi robotit nyt sattuu olemaan styroksia. Ja sit tuo toinen batteri tuohon. Mikäs sinun rassaa nyt? Hei. Se nyt tekee jotain kivaa, ettei pahota mieltäs. No, haularit ainakin näyttää tekevän työtä se. Kato, tuolla on stiili. Toi näyttää, että komponentteikin löytynyt. Mutta niinku huomasit, että vaikka me ollaan osteltu vähän ylivoimaisia tavaroita, esimerkiksi just noin Doom Praetor Armorit, niin kyllä ne suojaa, mutta ne ei tee meistä voittamattomia. Sama juttu aseitten kanssa. Nyt kyllä vähän toivoista olisin asentanut industrial rollerit, mut kun ne ei väliä oikein halua toimia. Kyllä tota shitti on vaan pakko mennä myymään pois, että mahtuu. Mennään tonne. Sitten otetaan mukaan Novato. Ja kukas muu? H3:lle ei oo asetta, miksei? En kyllä ota kättä nyt mukaan. Kyntä ja granaatin heittämisen kans, joo. Nyt siitä muffit mukaan. Ja nyt te sitten. Sitten mennään myymään mahdollisimman paljon heitä pois. Sitä alkaa kerääntyä ihan liikaa.
sit otetaan tuosta 22 tonni korni ja tosta ylimääräinen ja herbal medicinet, smoke leafit. Mitäs sit vielä? Items. Tuosta tosta kempuelit. Noin. Tää on vähän tyhjennetty meidän varasto. Mut joo, nää täytyy muuten vaihtaa kottonista johonkin muuks. Esimerkiksi Devil Strandi. Kottoni on nyt meille vähän turha, tai siis klothi. Rahallisesti se on 4 kertaa huonompi kuin Devil Strand. Ja Manhunter Pack, mitä se nyt tulee? Boom Rattay. Tätä vaan jaksatte. Ei! Ei! Please menkää pois sieltä alueelta jo. Tyypit äkkiä taisteluasemiin. Sulla ei vieläkään sitä asetta ollu. Se oli ääni, mistä mä en tykännyt, koska mä tiedän, että ne lähestyy. Käsi! Mitä sä teet? Tule pois sieltä! Onneksi sulla on hyppyreppu, niin pääset nopeasti pois sieltä. Käynyt noitten päälle. Hyvä. Mainiota. Mä vähän pelkäsin jo. No ja se oli hyökkäys siinä. Otetaan, jos ei metsästettäis noita hevosia. Sammuttamaan ne tulipalot pois sieltä. Ettei taas pala puolet kartasta. Kiitos. Ja, sielläkin oli vielä seinää vähän rikki. Aikataulu näyttää 31 minuuttia. Joko karavaani lähti liikkeelle? Ei.
hänkin nyt rupes lastaamaan noita tavaroja. Iten produce chemfuel, niin just tää reaktori tekee niitä. 10 päivän välein tulee 75. Ei se oo paljon, eikä se oo liikaa. No, mut sit kun saadaan niitä tehtaat valmiiksi, niin sit me ei tarvitse enää craftailla niinku käsin niin paljon juttuja, niin sit meillä on niinku materiaalia vaikka muille, joka me voidaan automaattisesti tehdä tavaraa. Ah, tietenkin aikaahan niissä kestää, mut ne... Niin. Onks meidän power-linjat vielä tallessa? On. Hyvä. Niin, ja se H3, sulle ase. Ota assault rifle, vaikka se on vähän huono kuntonen, mutta niin, parempi kuin ei mitään. Kyllä eläimet, saatte nyt liikkua ihan vapaasti. Mikäs meidän karavaani nyt kestää? Rakennusprojektikin on about puoliväliin valmis. Täskään toi tehdas tehdä sit ihan erillisenä rakennuksena vai tunke johonkin? En mä tiedä. Ehkä sen voisi tunkea tänne. Sen näkee sit. Ship landed destroyer. Tää on aika kaukaa meistä. Onks me oikeesti 10 000... Oh, meillä on 10 000 puuta tossa yhdessä huoneessa, huhu. Sais niitä radesippejä nyt vähän ilmeisesti useammin. Mä rupeen tunkee näit trade baconeja. Ihan silt varoitko ne tavaraa tuppaa lojumaan aina tää maassani. Ei se mitään, meillä on komponentteja, me voidaan ihan hyvin tehdäkin näin. Ei menetetä yöunia semmosen takia.
Sit voidaan vetää sähkölinjoja täältä näin. Jaahan, karavan ambushet, ylläri. Mitäs sieltä tulee? Hulking Hive. Tosissas. Mitä vaan. Yhden hikisen torakan takia piti pysäyttää. Se on jännä, että noista eventeissä ei tule paljon yhtään vihollisia. Mut sit tää näin. Tavalliset raidit tämmös, niistä tulee kyllä paljon sakkia. Sit mechhaivit, no se nyt sieltä alkaa tulemaan niitä sentipedejä, niin... Se on ihan sama millainen satsi sieltä tulee, mut onneksi meillä on granaatinheittäjä. Ei. Ei. Se on semmonen! Nyt tulee muuten paljon kuolouhreja meille. Jep, kuparilanka kuoli, se ykkönen, se kakkonen kuoli. Metsä makaa tuolla maas, voi perse. Miks sä juokset sinne? Ja nyt teillä on jotain kilpiäkin vielä. Jaha. Taisi muuten käydä niin, että se koloni kuoli siihen.
Ei, bodyguardi kuol, voi perse. Meitsi on vielä hengissä tuolla. Että vai sieltä tulee sakkia. Ottakaa suojaa. Joo, tähän ei ollut yhtään varauduttu. Mutta ei se mitään, me taistellaan loppuun asti. Nää pelloilla on ihan hirveä taistelu. Meillä on vissi meidän tarkkaan ampuja niinku just ja just hengissä. Käsi. Come on, käsi, yritä liikkuu. Satana liekin heittäjiä. Mä en saa tota yhtä knightia alas. Ennen kuin oli F1. H2 kuola. No niin, hyppyreppu käyttöön ja menoks. Aha, säkit vissi lähti käsi irti. Joo, mä et pysty käyttämään. Koita pelastaa meitsi. Run! Säkki on ihan paskana. Hei, karhu saa auttaa. Saa auttaa. Säkki kuoli. Se niinku riisuit se, sun piti... Okei. Okay. Sinne kuoli F4.
Kato, Dokko tuli auttamaan. Käsi on ainoa hengissä oleva kaveri. Never mind. Eli meillä on ainoa tyypit enää jäljellä on Novato ja Kyntäjä. No. Katsotaan, tuodaan hemmot kotiin ja katsotaan, jos saatais... Me tarvittais toi Resurrector Mech-serumi tunkessa meikäläiseen, niin sit tää koko homma olisi vielä pelastettavissa. Kukkalapio säilyy hengissä kyllä vielä. Näistä kavereista en tiedä. Me oltiin niin hyvin varustauduttu niinku geareissa, että kyllä me niinku just ja just hävittiin. Saatanan kilpikäyttäjät. Vähän epäreilu jo, niillä on kilvet ja ne pystyy ampumaan. Sit näet saatanan liekeheittäjiä. Minä kuolin. Perkele tuhatta kaiken täät. Mä kostan tän teille, saatana! Täällä eikö hajotatte ihan kaiken? Mitä ne pöydät on teille tehny? Jumalauta! F3! F3, olet ainoa toivomme! Eikö sä saa sitä yhtä hiton kilpeä niinku rikki vai? Joo. Varmaan kiva näiden kahden robotin tulla kotiin silleen. Näin löytää koko paikan paskana. Panterikin tekee tuo kuolemaa. Kaiken sit saatana rikotte. Jumalauta. Hitto, jos toi olisi ollut pelkkiä länsärejä ja saitterejä ja tämmösiä, ei olisi ollut mitään hätää, mut niin. Ja sit kun piti vielä suoraan tohon näin. Jos ne olisi ollut jossain täällä, niin sit lähtenyt. Meillä olisi ollut hyvin aika saada äijät asemiin, vaikka se olikin niin mortareja, mut ne. No. Paskemminkin on käynyt joskus.
esimerkiksi pudonnut 30 senttipedeä keskeä niinku tämmöstä isoa tehdasta. Niinkin on joskus käynyt. Rakentaja on vielä hengis, lasti on vielä hengis. Kukkalapio. H4. Teippi viikate. Et jos me niinku Novatol ja Kyntäjä saatais niinku pelastettua tää tilanne, niin kyllä me sit pärjättäis vielä. Täytyy vältää sille, että kun Kyntäjällä on se granaatin heiti, niin Kyntäjä ampuu koko ajan granaateja niitä ja sit Novata tulee moottorisahan kanssa. Rrrrm. Ainoa mikä siellä on vaarallista tässä kohtaa niinku tälle selviytymissuunnitelmalle on ne inquisitorit. Koska liekin heitin. Niin, ollaan kohta perille. Noin. Ja kyllä, mä ajattelin, mä tuun tän tohon noin matsaamaan. Ton ampumista. Noin. Sit juokset takas. Muffeil ei nyt on väliä. Ne kuolee jos on kuollakseen. Älä ammu enempää. Ei! Noi. Saa ampua. Nyt se on tuossa inquisitorikin perässä. Jos ammut sitä inquisitoria mieluiten. Ei ai ai, Kyntäjä otti pahan osuman. Että nyt se tulee liikaa, minun pakko mennä. Ineen vaan. Mä luotan Novaton suhun! Totta kai se rehti pännäkö. Hei, please, älä ammus! Novatoa. Ei, lopeta!
sitten Inquisitori. Se on niinku tässä vaarallisin. Sä pystyt vielä selviytymään. Jalka lähti irti kyllä, mut... Noin! Sieltähän tulee vielä... Inquisitori. Yritäkää karkua. Ei, hei! Novato, please! Sun moottori saa hajos. Ketä hengis? Ketä liikkumiskunnos? Jaha, päätettis tampu meidän panteri. Hitto, kun olis tonkin tiennyt, että se Inquisitori räjähtää meleessä, niin mä en olisi vienyt Novato moottorisahan kanssa poraamaan sitä. Joo, ei tässä kyllä enää... Äijät kyllä näytä millään nousevan ylös. Jep. Mutta se oli semmonen last standi meillä. Novato kyllä pisti haisemaa kyntäjän kanssa. Olis tää kyntäjä, juu. Kyntäjä ja Novato pisti kyllä haisemaa vielä lopukset. Hyvä yritys, hyvä yritys. Yes. Mutta, katsotaan nyt sitä seuraavaa playthroughta, mitä ruvetaan kyhäilemään. Novatolla oli joku idea kylläkin siihen, niin katsotaan mitä aloitellaan. Se on moro.